rauhoittua jouluun. Hälytys! Mitä nyt? Palaako piparit? Täydellinen joulu on vaarassa. Isomummin kakkuresepti on hävinnyt. Oh no! Muistatteko sen? Kanelia ja kardemummaa ainakin. Voita! Oliko muuta? Neilikkaa! Mutta entä se salainen aines? Excusez-moi. Ne panique pas. Minä olen maistanut suvun jokaista gakkua. Salainen ainesosa on inkivääri. Laitetaanko tilaten? Tilaus toimitettu. Joulu pelastettu. Täydellistä joulua!